Kyllä, kiitos. PS, katsokaa mun tossuja. Mä menen nyt Kirsin kanssa treenaan. Nyt on tosiaan perjantai ja me tehdään semmonen Hyrox yläkropan treeni ja sitten vähän pyörähommia perään. Kiva viikonloppu tulossa. Tää on oikeesti aika painava. Kyllä se menee helposti. Jes, toi oli helppo. Jos kerralla menee 40 rikki. Tää pelkkä kyysikin painaa oikeesti. Nyt me tehdään meidän lempparia, eli kelkon vetoa. Koditon poika. Ja nyt mehän ollaan rakas, mehän ollaan pariskunta. Niin jomman kumman on nyt otettava tää rooli. Mä voin tästä kaataa kuule Oho, voi. juomiani alas salatomaan sitä. Joo. Juotiinko teillä pienenä sokerillisia limppareita? Meillä itse asiassa ei ostettu ihan hirveästi limsoja. Väliä sä ottaa sen, missä on enemmän. I don't know. Tykkäätkö Niin ruususta vai sille, että sun kotikylässä kysytään, että mikä on sun lempiranta tai mikä on susta hyvä ranta. Ei, mulla meni hermot vähän. No, mä muistan. Mä olin vaan, no mennäänpä sitten. Paran. Siellä ei olekaan käyty. Onkin uusi ranta se. Ei kato, kun se näkyy tässä. Hyvä. Tadaa. Hieno. Aina Simon, kun meilläkin oli siellä luokalla semmosia. Nyt vihdoin mä pääsen istuun alas ja puhun tästä, mistä mä oon halunnut puhua pitkään. Nyt on tosiaan 19. tammikuuta. Vuosi 2026 on kovaa vauhtia jo käynnissä. Ja mä ite on semmonen ihminen, että mä tykkään asettaa tavoitteita, reflektoida omaa toimintaa, omaa tekemistä ja tavallaan pysyä perillä siitä, että mä oikeasti menen kohti mun tavoitteita. Ja mä haluaisin nyt jakaa teille, että miten mä oon asettanut tälle vuodelle mun tavoitteet ja mitä mä tein tuossa vuoden vaihteessa, jotta mä osaan asettaa ne oikeanlaiset tavoitteet ja ennen kaikkea, että mulla on suunnitelma, että mä pääsen niihin mun tavoitteisiin. Ja tänä vuonna mä tein aika monta eri vaihetta tähän mun vuoden tavoitteiden asettamiseen ja reflektointiin ja näin. Et mä hyödynsin tässä Mel Robbinsin sitä 6
kysymystä, niin kuin miten tehdä tästä vuodesta paras vuosi. Ja sit mulla oli muutamia ihan mun omia juttuja, mitä mä tykkään tehdä. Katon tästä puhelimesta, että mä varmasti muistan sanoa kaiken. Ja mä haluan myös sanoa sen, että kaikille toimii vähän eri jutut. Ja niin kun, joo, mä vaan oon tämmönen itsensä kehittämisfriikki, että mä tykkään kaikesta tällaisesta. Että jos sulla nyt ei oo uudelle vuodelle mitään tavoitteita tai mitään uuden vuoden lupauksia, niin se on täysin fine. Mutta mä itse tykkään asettaa realistisia ja vähän ei niin realistisiakin tavoitteita. Ja mä vaan saan siitä paljon energiaa ja intoa. Eli mä tein Mel Robbinsin 6 kyssäriä ja niistä ensimmäinen oli vuoden 2025 reflektointi. Et mitkä oli vuoden lows, niinku low points, että mitkä oli niitä hankalia hetkiä, mikä mursi, mikä kulutti. Ja tässä on tärkeää se, että ottaa kamerarullan esiin ja selaa ihan tammikuusta sinne joulukuuhun asti kaikkia hetkiä, että mitä oikein on tapahtunut. Ja tähän on pakko sanoa se vielä, että mä tein myös sellaisen postauksen IGC:n mun koko viime vuodesta. Mä näytän sen tästä. Eli tällaisen, että joka kuukaudelle... Joka kuukaudelle mä laitoin tolleen 4 kuvaa. Ja kun mä kokosin tätä, niin mun fiilis mun viime vuodesta muuttui aivan täysin. Koska kun mä pysähdyin tekemään tätä mun reflektointia, niin rehellisesti mun ensimmäinen ajatus vuodesta 2025 oli se, että toi oli niin raskas vuosi, täynnä haasteita. Ja sille taas yksi kasvun ja opin vuosi. Musta tuntuu, että niitä on ollut nyt niin kuin viimeiset... Kai se vaan kuuluu elämään. Että sitä opitaan ja kasvetaan ja haasteita tulee, koska ilman haasteita se myöskään voi kasvaa ja kehittyä. Mut anyway, niin mun semmonen päällimmäinen fiilis, kun mä siinä niin kuin vuoden viimeisinä päivinä aloin tekemään tätä reflektointia, niin ennen kuin mä otin kamerarullan esiin, niin mä mietin, että hitto mikä vuosi. Että eihän mä oon niinku saavuttanut mitään. Että tää on ollut ihan tämmönen niinku, ihan turha vuosi periaatteessa. Ja sit mulle tuli vähän tämmönen paha fiiliskin, että mä en oo niinku tehnyt mitään kummosta tai saavuttanut mitään konkreettista tai siistiä. Ja sit mä aloin katsoa noita kuvia niinku oikeesti kuva kerrallaan tammikuusta alkaen. Ja sit mä niinku tajusin vaan, että mä oon tehnyt oikeesti vaikka mitä. Toi vuosi on oikeesti niin pitkä aika, että siinä kerkee tekeen vaikka ja mitä. Ja niitä kuvia katsellessa mulle muistui mieleen noi kaikki ihanat hetket ja kokemukset, mitä mulla on ollut. Mulla oli myös semmonen fiilis, että mä en ole viettänyt tarpeeksi aikaa mun perheen kanssa tai ystävien kanssa. Ja sit kun mä katsoin noita kuvia, niin mä tajusin, että mä oon tehnyt vaikka mitä mun perheen kanssa ja ystävien kanssa. Et mä suosittelen todellakin ottaa sen kamerarullan esiin, kun sä teet tätä reflektointia, koska ihmismieli ei kyllä muista yksityiskohtia niin kuin muutaman kuukauden taakse. Ja mun päällimmäinen fiilis siis vuodesta 2025 oli alun perin se, että on ollut niin paljon haasteita, mä en ole saavuttanut mitään, mä olisin pystynyt niin paljon parempaa. Sitten kun mä näin konkreettisesti ne kaikki asiat, mitä mä tein viime vuonna, niin mulla tuli vaan älyttömän kiitollinen fiilis tosta vuodesta. Ja niin kuin mä sanoin, niin on ollut tosi paljon vastoinkäymisiä. Ja varsinkin tuo loppuvuosi oli tosi rankka. Mutta se vuosi on nyt takanapäin. Tää vuosi on alkanut paljon energisemmin onneksi. Ja 2025 sisälsi paljon kasvun paikkoja, mikä oli tietty hyvä, koska mä jouduin tekemään valintoja ja päätöksiä. Irrottaan oikeesti vanhasta
semmoisistakin asioista, mistä mä en olisi välttämättä ollut valmista, jos halunnut irrottaa, niin mun oli vaan pakko. Mun oli myös pakko tehdä myös pelottavaltakin tuntuvia siirtoja, jotka näkyy konkreettisesti sitten tänä vuonna. Ja toi viime vuosi oli kyllä semmonen niin itse tutkiskelun vuosi taas, että musta tuntuu, että mä opin niin paljon itsestäni. Ja oivalsin taas asioita, missä riittää kehitettävää, ja sitten toisaalta taas semmosia asioita, missä mä oon kehittynyt ihan hurjasti. Ja musta tuntui siltä, että mä en ole saavuttanut mitään viime vuonna, mutta sitten toisaalta kaikki kokemukset, oivallukset ja opit, mitä viime vuodesta tarttu niin mukaan, niin musta tuntuu, että ne on niitä saavutuksiakin tärkeämpiä, koska ne tulee vaikuttaa mun koko loppuelämään ja tulevaisuuteen. Tässä siis tässä ekassa kohdassa, mitä mä tein, niin mä mietin just näitä 2025 low points ja kirjoitin ne ylös. Ja nämä kaikki 6 kysymyksen vastaukset kirjoitetaan siis ylös. Niin toi 2025 low points, mutta sitten myös totta kai 2025 high moments. Ja niitähän löytyi sit paljon enemmän kuin niitä low points, mistä mä olin tosi iloinen. Et viime vuonna ehdottomasti yksi parhaista jutuista oli Balin kokeminen. Siitä on tullut niin tärkeä paikka lyhyessä ajassa. Lähdettiin Kersin kanssa Balille siis viime vuoden helmi-maaliskuun vaihteessa ihan silleen vähän niin kuin randomisti, että mihin sitä nyt lähtisi. No, mennään vaikka Balille, ja kummallakaan ei ole koskaan ollut oikein mitään hinkua sinne, kun on ollut vähän semmoinen kuva, että se on likainen ja semmoinen turisti-erysä paikka. Mutta sitten kun me oltiin siellä se 2 viikkoa, ja me tajuttiin oikeastaan melkein heti, että se aika ei tule riittää mihinkään. Niin me tultiin Suomeen, me oltiin Suomessa 2 viikkoa ja lähdettiin 2 kuukaudeksi sinne. Ja sitten vielä syksyllä me oltiin siellä kuukausi, ja nyt mä vaan niin kun unelmoin jo seuraavasta matkasta sinne, ja siitä on tullut lyhyessä ajassa niin tärkeä paikka. Jotenkin se, mikä versio mä oon itsestäni siellä, niin se on se, mikä saa mut palaamaan takaisin. Se, kun sun ympärillä on samanhenkisiä ihmisiä, niin se on jotain ihan niinku, mitä mä en edes tiennyt, että multa elämässä puuttuu, mutta kun mä koin ton, niin mä tajusin, että toi puuttuu tästä mun Suomi-elämästä ihan täysin. Ja jotenkin se, että mä koen, että mulla ei ole kauheata balanssia täällä Suomessa, esimerkiksi niin kuin sillain vapaa-ajan ja työelämän välillä, vaan oikeastaan se, mitä mä Suomessa teen, on treenaan ja teen töitä. Ja mä rakastan mun työtä. On päiviä, kun se ei todellakaan tunnu työltä. Mutta musta samalla tuntuu Suomessa, että mä en elä elämää. Vaan mä mä en elä. Ja sit kun mä katson noita kuvia, videoita, kun mä oon Balilla, niin mä oon ihan eri mimmi. Ja se on tosi jotenkin raastavaa täällä Suomessa ns. Hukata itsensä, koska kun mä katson noita kuvia, niin mä oon vaan, että kuka toi on, missä toi mimmi on, että mä oon ihan varjo tosta tyypistä, mikä mä oon ulkomailla. Mut joo, Bali on ehdottomasti ollut se ykkösjuttu viime vuonna. Se, että mä monipuolistin mun treenejä ihan täysin ja tutustuin Hyroxiin ja aloin treenaamaan enemmän siihen liittyen, niin se on ollut kans ihan älyttömän siisti juttu. Ja sitten on vuoteen mahtu niin paljon ihan niin hetkiä esim. No kun me oltiin siellä Balilla, niin sitten Kirsin vanhemmat ja mun äiti tuli sinne 2 viikoksi. Ja toi oli ihan tommonen niin kuin once in a lifetime juttu, tai toivottavasti ei, mutta me vuokrattiin sitten semmonen tosi upea villa ja asuttiin siellä niin kuin koko se 2 viikkoa ja tehtiin kaikkea ihanaa yhdessä. Ja sitten mä menin New Yorkiin ton reissun jälkeen mun iskän ja pikkuveljen kanssa. Se oli kans ihan ihana reissu. Sitten se, että mä muutin, se oli mulle iso juttu. Että mä vihdoin muutin kotiin, joka tuntuu oman tyyliseltä, omanlaiselta. Vaikka mä nyt en Suomessa halua pysyvästi asuakaan, niin sen ajan mitä mä nyt täällä oon, niin mä kyllä tykkään ja viihdyn ihan super paljon tässä kodissa. Paljon
kivoja yksittäisiä hetkiä oli viime vuonna ja paljon tuli opittua ja koettua ja mä en nyt niihin mene sen syvällisemmin tässä, että tuossa oli vaan nyt muutama esimerkki viime vuodesta. Ja siinä oli siis ykkös- ja kakkoskohdat, mitä mä tein. Sitten kolmas kohta, mitä opin vuonna 2025. Mun on siis pakko hakea tää vihkoihin. Mä kirjoitin nämä kaikki asiat. Mutta siis täällä on ihan älytön lista noista 2025 highs. Että tää on niinku 2 sivua ja sitten lows on ihan niinku tämmönen pieni. Mutta mulla oli siis viime vuonna aika paljon stressiä ja on ollut niinku omaan yritykseen liittyviä haasteita, mitkä on oikeasti niinku kuluttanut ja jotenkin niinku kuluttanut vaan energiaa tosi paljon. Ja sit mä oon kärsinyt semmosesta self-doubtista kanssa, että niinku jotenkin on niin kriittinen itselleen, että on välillä vaikea nähdä niinku sen yli. Ja sitä vaatii jotenkin tosi paljon itseltään. Joo, siis noita hyviä hetkiä on vaan niinku ihan sikkenää. Ja sitten ehkä semmosia niinku saavutuksia myös oli, että no esim. Tää YouTuben aloittaminen, sitä mä halusin jo pitkään. Ja vaikka mä nyt viime vuonna montaa videoa tehnytkään, niin anyway, mä sain hommattua tän kameran ja aloitettua tän. Ja sit me tehtiin myös podia. Ja mä opin oleen more consistent somessa. Niin että mä oikeesti on loppuvuoden varsinkin niin postannut melkein joka päivä. Joo, mä nyt vähän hyppeleen pomppelehdin tässä asiasta toiseen. Nyt siihen kolmas kysymykseen. Mitä mä opin vuonna 2025? Ainakin mä oon kirjoittanut tänne communication is the key. Toi on ollut mulle vaikeeta välillä. Sano suoraan mitä mä ajattelen. Se on mun sisäinen miellyttäjä persona, josta mä oon kovasti yrittänyt päästä eroon, mutta mulla on siinä vielä harjoiteltavaa. Toka juttu, ihmiset ympärillä vaikuttaa älyttömästi ja tää on just se, minkä mä opin siellä Balilla ja mitä mä niin kun oikeesti tunnen tarvitsevani, mitä mä en niin kun aluksi, tai mä en tiennyt, että mä tarvitsen sitä ja että mun elämästä puuttuu se ennen kuin mä sain kokea sen. Joten toi on ehdottomasti semmonen juttu, mitä mä opin viime vuonna. Se, että mä rakastan olla yksin ja mä tarvin tosi paljon yksinoloa. Mä oon tiennyt ton, että mä tarvin paljon omaa tilaa, mutta mä vasta viime vuonna täysin, miten paljon mä sitä tarvitsen. Et esim. Ton viimeisimmän Balireissun jälkeen niin mä olin 2 viikkoa melkein täysin yksin. Et mä en nähnyt ketään, koska musta vaan tuntui, että mun piti saada ladata mun energiaa. Ja myöskin se, että mä en enää tee sitten, mä opin sen, että mä en enää tee suunnitelmia, jos mä tiedän, että se kuluttaa enemmän mun energiaa, että mä en niin kuin pysty olemaan se versio vaikka jossain paikassa, sosiaalisessa tapahtumassa, mikä mä haluaisin olla, koska mulla ei vaikka oo sitä sosiaalista kapasiteettia siinä hetkessä. Joo, ja sitten se on vähän muita semmosia henkilökohtaisempia juttuja. Mutta anyway, kolmas kohta olisi se, että mietitään, että mitä opittiin viime vuonna. Ja sitten nämä 3 viimeistä kysymystä liittyykin sitten tähän vuoteen. Mitä aiot lakata tekemästä vuonna 2006? Eli jotain semmoista, mistä tiedät, että mikä ei palvele sua, mikä ei vie sua eteenpäin, niin minkä sä aiot jättää viime vuoteen. Ja nyt sillä ei ole mitään väliä, vaikka nyt mennään jo kovaa vauhtia tätä vuotta. Ei todellakaan ole liian myöhäistä asettaa niin kuin uutta suuntaa tälle vuodelle ja tehdä tätä reflektointia ja tavoitteiden asettamista tänä vuonna. Sen takia mä halusin vielä tehdä tämän, koska mä tiedän, että moni ei välttämättä ole tehnyt. Niin tää on oikein hyvä sauma nyt vielä tässä tammi-helmikuun vaihteessa tehdä tää. Mut niin, mitä aiot lopettaa tänä vuonna? Ja mä oon ainakin laittanut tänne, että asioiden siirtämisen seuraavalle päivälle. Mä välillä prokrastinoin ihan huolella. Ja mun ongelma on se, että mä teen välillä mun to-do-listoista ihan pitkiä ja sitten ne jää väkisin seuraavalle päivälle. Niin ehkä myös se, että oppisi niinku realistisesti katsomaan, että mihin sitä on aikaa. Ettei sit joudu aina siirtämään seuraavalle päivälle, sit se jotenkin tuntuu tosi niinku raastavalta.
muiden miellyttämisen, vaikka koen, että mä oon vuosien saatossa päässyt tuossa ihan hirveän harppauksen eteenpäin, niin edelleen se, että mä olen rehellinen itselle sekä muille omista fiiliksistä ja niin kuin tarpeista ja näin. Doubting myself. Eli enemmän myös antaa kredittiä itselleen ja niin kuin luottaa itteensä ja näin. Sitten tuossa on mulle tommosia vähän henkilökohtaisempia juttuja. Sitten 5. kysymys. Mitä aiot jatkossakin tehdä vuonna 2026? Eli mitä hyvää tarttu viime vuodesta matkaan? Mitä sä ehdottomasti aiot vielä jatkaa? Niin mulla on täällä tosissaan treenaamista. Kuten mä sanoin, niin mun treenit muuttu viime vuonna, varsinkin tuossa loppuvuodessa tosi niin kuin paljon. Mulla on ehkä pari vuotta semmoista ei niin tavoitteellisesti treenaamista, että on vähän puuttunut semmoinen, että mitä kohti mä niin kuin haluan treenata ja mikä mun tavoite oikeastaan edes on. Niin viime vuonna mä löysin calisthenicsin, hieroksin ja juoksun ja nyt mulla on niin kuin silleen tietty suunta, tai niin kuin tietty semmoinen visio itsestäni ja mun treenaamisesta, niin sitä mä aion edelleen ehdottomasti jatkaa. Riittävästi syömistä. Musta tuntuu, että loppuvuonna vasta mun niinku loksahti mun omat syömiset silleen paikoilleen, että jotenkin sitä on niin paljon helpompi ohjata muita syömään oikein, mutta mä oon syönyt liian vähän mun kulutukseen nähden ja mä oon huomannut sen just niinku palautumisessa ja kehittymisessä. Ja nyt mä oon niinku noin kuukauden verran koen, että on syönyt oikeasti riittävästi ja mun treenit on lähtenyt niinku ihan. Joten se on ehdottomasti myös tämän vuoden teema. Joka päivä postaamista, niin sitä mä aion myös jatkaa. Mulla on ollut tosi hyvä rytmi nyt siinä. Ja sit tossa on taas jotain vähän henkilökohtaisempia juttuja, niin mä en niitä nyt. Ja sitten viimeinen kysymys. Mitä aiot aloittaa 2026? Ja tää on ollut sellainen juttu, mitä mä oon tykännyt aina miettiä niin kuin uuden vuoden vaihteessa, tai niin kuin vuoden vaihteessa, että mitä uutta voisi tavallaan launchata tai oppia tai aloittaa seuraavana vuonna. Et esim. Viime vuonna mulla oli se, että mä halusin aloittaa sen YouTuben, ja mä tein sen, vaikkakin myös niin kuin loppuvuodesta, mutta silti I did it. Ja sitä edellisenä vuonna mulla oli podcasti, ja me tehtiin se. Niin, no, tänä vuonna mulla on ainakin se, että mä haluaisin kisata mun ekat Hyrox-kisat. Niin se on yksi. Ja no sitten se on vähän semmosia, mitä mä en voi kertoa vielä, jotka on tässä kylläkin toteutumassa, mutta palataan niihin sitten tämän vuoden kuluessa. Joo, mutta tommonen, siis mä suosittelen jokaista tekemään tollasen ensin niin kun viime vuoden reflektoinnin ja sitten sen pohjalta, että miltä sä haluat, että tää vuosi näyttää. Koska ilman sitä reflektointia sä et oikeastaan pysty kartoittamaan sitä, että mitä sä oot oppinut, mikä meni hyvin, mikä huonosti, mitä sun tehdä toisin, mitä sä haluat, että sun elämässä on enemmän, mitä vähemmän ja näin, niin toi on tosi tärkeää myös reflektoida sitä mennyttä vuotta jälkeen. Ja mä oon siis tehnyt tämän tosi pitkän kaavan kautta. Jos sä haluat, sä voit tehdä vaan ton, sä voit tehdä vain jonkun näistä jutuista, mitä mulla tässä on, mutta mä tein tämän pitkän kaavan kautta. Sitten mulla oli tämmönen prompti, minkä mä kirjoitin ChatGPT:hen, joka meni näin. Tää on nyt englanniksi, mutta voi kirjoittaa myös suomeksi. Eli me pyydetään ChatGPT:tä kysymään meiltä 10 kysymystä, minkä pohjalta se auttaa meitä visualisoimaan ja tekemään suunnitelman meidän ensi vuodelle. Eli mä kirjoitin näin. I want to create my goals and vision for 2026. Please guide me through this process by asking me 10 questions one by one, and when I'm done answering the 10th question, please write my dream life story for 2026.
what my affirmation for 2026 will be, and then my top insert number goals broken down into insert categories, for example work, financial, fitness, etc. Eli me kysytään ChatGPT:ltä 10 kysymystä ja sen pohjalta se tekee meille affirmaation vuodelle ja sitten tämmöisen tarinan ja sitten se laittaa sun tavoitteet tiettyihin kategorioihin. Ja sä totta kai itse vastaat, että mitä ne sun tavoitteet on. Ja tämän lisäksi mä vielä täydensin sit näitä kategorioita ja laitoin niinku selkeät, konkreettiset tavoitteet. Ja sitten mä valitsin myös tälle vuodelle yhden sanan. Ja mulle se sana on rohkeus. Sillä kaikki mitä mä teen, niin sitä ohjaisi niinku nimenomaan rohkeus. Että mä uskallan tehdä asioita, jotka mua pelottaa, jotka on mun epämukavuusalueella. Että nyt on oikeasti aika olla rohkea. Ja mun tää affirmaatio, tää on nyt suomeksi, mä käänsin tän myös suomeksi, mutta tää kuulostaa englanniksi paljon kivemmalta, mutta olen rohkea, vapaa ja itsevarma, teen valintoja, jotka tukevat terveyttäni, rakkautta ja kasvua. Elän elämääni omilla ehdoilla ja vastaanotan mahdollisuudet avoimesti ja ilolla. Ja tää mun 2026 Dream Story oli tai Dream Life Story oli aivan ihana. Oikeesti tää alkaa tälleen. By the end of 2026, you wake up in Bali with a stunning ocean view. Kyllä, kiitos. Ja sit tuossa on siis tää on tavallaan tommonen manifestaatio, tiettekö? Tai semmonen visualisointi, että miltä sun elämä näyttää vuoden lopussa, niin mä vaan rakastan kaikkea tällaista. Sitten mä välillä luen tätä ja katon vaan, että oikeesti vuoden lopussa. Kiitos. Ja sitten tässä on kategorioittain noin. Mulla on work ja business, financial, fitness kautta sports, well-being ja personal growth, relationships kautta love, social media and content ja others. Mut esim. Mä voin kertoa teille nyt mun fitness- ja sporttitavoitteet. Niin, mulla on ne ekat Hyrox-kisat. Sitten mulla on se, että mä oppisin muscle upin ja press handstandin, joka seuraa IG:ssä, niin on varmastikin nähnyt tätä mun, kun mä jaan sinne viikoittain tätä mun etenemistä. Joo, mulla on kova aloite, että vuoden loppuun mennessä mä saan ne kummatkin. Sitten mä haluaisin saada 15 puhdasta myötäoteleukaa, 15 dippiä ja sitten edelleen pitää mukana juoksua, calisthenics ja Hyrox. Noin ne mun 3 pointtia, mikä edellä mä treenaan. Ja joo, sit se riittävästi syöminen ja stress management. Ikuinen työmaa. Ja sitten täällä on kaikkea someen liittyvää ja bisnekseen liittyvää, talouteen liittyvää. Ja yksi iso juttu on ensi vuodelle kanssa, että mä haluaisin käydä Costa Ricassa ja erityisesti sillä surfcampilla siellä. Mutta mä uskon, että sekin tulee toteutuu. Mutta tää on ihan superkiva tehtävä. Et jos sä haluat semmoisen kepeen ja kivan tehtävän, niin sit mä suosittelen tekemään tän, että jos sä et jaksa tehdä näitä kaikkia muita. Niin tää oli superkiva. Mä laitan ton promptin vielä tohon kuvatekstiin, niin pääset kopioimaan sen siitä sit suoraan. Joo, ja sitten kun mä olin tehnyt ton, niin mä totta kai mietin myös oikeesti jotain konkreettisia tavoitteita, just vaikka noi sporttitavoitteet sun muut. Et jos ei tuossa ChatGPT:n kyssäreissä tullut kaikkea ilmi, niin sit mä lisäsin vielä ne tonne. Ja sitten, kuten mä esim. Viime vlogissakin sanoin, niin mä teen aina synttäreinä ton vision boardin, eli lokakuussa. Mutta sitten leutana vuotena mä tykkään lisätä siihen asioita, tai ottaa pois vastaavasti, jos mulla on uusia ideoita tai uusia fiiliksiä jostain. Esim. Nytkin mä otin jotain asioita pois sieltä ja lisäsin sinne tilalle sit uusia, mitä mä olin tuossa loppuvuonna oppinut tai tajunnut, että mä tarvitsen tai mitä mä haluan tältä vuodelta. Mut joo, tällainen. Ja siis tohon meni kyllä aikaa tehdä noin molemmat, tai noin kaikki asiat, mitä mä tuossa nyt sanoin.
Mut vitsit se on palkitsevaa ja nytkin kun mä katson taaksepäin näitä juttuja, niin mulla tulee oikein semmonen innostus ja semmonen niinku... Että on hyvä muistuttaa itteensä niistä omista tavoitteista ja sit siitä, että on oikeesti niinku suunnitelma. Mut sit mulla on vielä pari tällaista niinku ihan konkreettista juttua, mitä mä en ole vielä tehnyt, mitä mä aion tehdä. Niin vaatehuoneen siivoaminen. Mä haluan tuolta pois kaikki sellaiset vaatteet, mitkä ei oikeesti niinku palvele mua tai mitä niinku ihan turhaa säilyttää semmosia niinku ihan kivoja vaatteita, missä ei tule hyvä fiilis. Niin mä haluan myydä niitä Vinterissä. Se on vielä mulla edessä tässä. Katsoa siis kaikki semmoset, kaikki vaatteet, missä on huono energia tai jotenkin niin ei vaan enää istu tai sovi muuten vaan omaan tyyliin, niin lähtee pois. Sitten sen lisäksi siivota puhelin. Mulla on siis joku 150 000 kuvaa ja videoa tuolla, ellei enemmänkin. Niin se on varmaan niin kuin tämän koko vuoden projekti siivota puhelin. Ja sitten toinen, että jos sä huomaat, että joku appi vaikka niin kuin kuluttaa sun aikaa ihan liikaa, esimerkiksi jos sä pelaat jotain, niin suosittelen poistamaan. Mä en itse pelaa koskaan mitään kännykkäpelejä, oo pelannutkaan, mutta mä tiedän, että siis mä törmään tähän välillä mun valmennettavien kanssa, että he itse kertoo, että heillä on niin semmoinen, että ne huomaa, että se, että pelailee puhelimella vaikka illalla, niin vaikuttaa yöuniin ja näin, niin totta kai vaikuttaa, niin sä pystyt käyttämään sen ajan niin paljon parempaankin. Niin jos sä huomaat, että sulla on sun puhelimessa jotain tämmöisiä sovelluksia, mikä ei oikeastaan niin palvele sua, niin poista ne. Ja samoin somessa, jos sä huomaat, että sä seuraat ihmisiä, jotka ei oikeasti niin kuin enemmänkin vaan niin kuin kuormittaa ja vie sun energiaa ja saa sulle pahan olon, niin unfollow. Ja sitten vielä siivoa koti. No tämän mä tein siinä vuodenvaihteessa kyllä, että mä siivosin kodin. Mutta toikin on semmonen energeettinen juttu. Mut joo. Tämmösiä. Mä halusin nyt tulla jakaan tän, koska mä oletan, että ihmiset, jotka seuraa mua, niin kans on vähän tälleen itsensä kehittämis nörttejä tai tykkää tämmöisestä, niin mä halusin tulla jakaan nämä mun uuden vuoden setit, koska nämä oli mun mielestä aika hyvät. Ja mun yksi tavoite muuten on myös se, että mä lisään ainakin 1 videon kuukaudessa YouTubeen. Mä en aseta itselleni nyt liian kovaa tavoitetta, koska näiden kuvaaminen ja editoiminen on tosi kivaa, mutta kun mulla on niin paljon muitakin hommia, niin sitten mä aiheutan vaan itselleni liikaa stressiä, jos mä tähtään heti johonkin tosi kunnianhimoiseen tavoitteeseen. Niin jos mä saisin 1 videon kuukaudessa pihalle, niin mä oon siihen tosi tyytyväinen. Tämä video oli tässä. Vähän maideita ja vähän tämmöistä teemallista höpöttelyä. Ja kiitos sulle, että katsoit videon. Mä toivotan sulle oikein ihanaa uutta vuotta. Ja nähdään ensi videossa. Ja seuraa mua IG:ssä ja TikTokissa, jos et vielä seuraa. Mä päivittelen sinne oikein ahkerasti. Nähdään seuraavalla videolla.